Hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos, että olette tulleet paikalle minunkin puolesta. Se oli meidän toive, että tartuntatautiasiantuntijat ympäri Suomea eri sairaanhoitopiireistä ja kunnista osallistuu siihen ohjeistuksen tekoon, mitä tarvitaan. Ja aika moni teistä on osallistunut viimeisen 6 vuoden aikana sen lain valmisteluun, niin olisi ihan luontevaa, että sitten samalla te, jotka olette asiantuntijoita omilla alueilla, niin osallistutte myös siihen ohjeistukseen käytännössä. Eli nyt vielä muistivirkistykseksi vaan, että mistä te löydätte ne uudet tekstit, koska ne on vastikään tulleet voimaan. Ja Finlexin sivuilla niin ei kovin helposti, ainakaan jos tekee hakusanoilla hakuja, niin ei vielä löydä näitä. Eli sen takia kannattaa laittaa muistiin noin numerot. Ja mennä sinne Finlexin sivuille semmoiseen kohtaan, missä lukee sähköinen säädöskokoelma. Etusivulta löytyy sähköinen säädöskokoelma sieltä vasemmalta alhaalta. Ja sitten kun sen klikkaa auki, niin sitten oikealta sivustosta löytyy semmoinen kohta, mihin voi laittaa numero ja vuosiluvun. Ja sillä saatte auki sitten ihan nuo asetuksetkin, jotka on tosiaan viime viikon torstaina allekirjoitettu ja astuneet tai tulleet voimaan maanantaina. Mä pahoittelen, että mä olin toissapäivänä Tampereella just sairaanhoitohygieniapäivillä puhumassa samasta asiasta, niin te, jotka olitte siellä, niin olette nähnyt nämä diat, että ei tämä asia nyt ole 2 päivässä miksikään muuttunut. Ja muistutan vaan, mä yritän vaan hyppiä vähän yli, mä keskityn pariin asiaan tässä. Tämä on mun mielestä tosi tärkeä muistaa, tämä tartuntatautilain tavoite koko ajan, aina ja kaikkialla, kun sovelletaan lakia ja asetuksia. Että ei mennä yli eikä ali. Tämä on tavoite. Tartuntatautien ja niiden leviämisen ehkäisy väestössä, jolloin väistämättä joskus tulee ristiriitatilanteita yksilöetuihin tai muiden intressien ja intohimojen kanssa. Määritelmissä siellä on ne uudet hoitoon liittyvä infektio, lääkkeelle erittäin vastustuskykyiset mikroobit ja näistä mä itse sanon nyt muutaman sanan enempi. Epidemia on määritelty jo aikaisemmin, poikkeuksellinen epidemia on nyt sitten noin laajemmat tapahtumat. Ja tämä on nyt se, missä niin kuin varmaan kaikkein eniten on teillä töitä ja suurimmat muutokset, eli hoitoon liittyvien infektioiden torjunta ja seuranta, paitsi terveydenhuollon, myös sosiaalihuollon toimintayksiköissä. Ja nimenomaan tuo toimintayksikön johtaja velvoite seurata ja torjua ja huolehtia siis tartunnan torjunnasta sekä ihmisille, jotka asuu siellä hänen yksikössään, että niille, jotka tekee siellä töitä. Ja sitten tässä on vielä selkeästi, tämä on ihan suora lakitekstiä, niin haluttu velvoittaa se, että kun johtajat ei tunnetusti ole terveydenhuollon alan ammattilaisia useinkaan, niin heidän täytyy käyttää tukenaan terveydenhuollon alan ammattilaisia, eli teitä. Ja sitten kun me on monta kertaa jo kysytty sitä tai kuultu sitä, että kuinka paljon tämä tulee maksamaan, niin hallituksen esityksen perustelussa sanotaan, että ei tämä tule maksamaan yhtään mitään, että tämä voidaan toimintatapojen muutoksilla hoitaa tämä homma, että siinä sitä haastetta riittääkin kaikille, että kuinka paljon teidän omasta työstä tällä hetkellä sitten liikenee siihen, että myös näihin laitoksiin, joihin että aikaisemmin on ollut yhteyksissä, niin luotte sellaiset suhteet, että tämä asia sitten tulee hoidetuksi. Ja sitten tästä oli sen verran tuossa uudessa asetuksessa sitten lisää, että siellä on nyt täsmennetty vähän, että erikoissairaanhoidon toimintayksikön velvollisuudet tuohon tiedonantoon on sekä sairaanhoitopiirille että THL:lle ja velvollisuus osallistua esiintyvyyttä koskeviin selvityksiin sekä ilmaantuvuusseurantaa kansallisten pelisääntöjen mukaisesti, eli yhteistyössä sairaanhoitopiiri ja THL:n kanssa. Ja sitten terveydenhuollon ja sosiaalihuollon toimintayksiköt kaikilla tasoilla periaatteessa on velvollisia antamaan tietoja sit sairaanhoitopiirille ja osallistumaan selvityksiin. No käytännössä tästä varmaan nyt sit puhutaan ja tästä mä toivon, että sit keskustelu jatkuu ja me saataisiin jonkinasteiset ja hyvin niin pitkälle kuin mahdollista niin semmoiset kansalliset linjaukset, ei siis semmoisia ihan keittokirjamaisia ohjeita, koska te joudutte alueellisesti niitä joka tapauksessa soveltamaan paikkakuntakohtaisestikin, mutta että mitä seurataan, miten seurataan ja miten torjutaan näitä tartuntoja. Ja sen pitää olla suunnitelmallista. Että se on se viittaus terveydenhuoltolakiin. Se tarkoittaa just sitä, että täytyy tehdä suunnitelma jokaisessa toimintayksikössä, miten toimitaan. Ja sitten siitä on aikaisemmin jo keskusteltu, että varmaan tämmöinen jatkuva seuranta ei onnistu, eli prevalenssitutkimuksia, mutta mitä siihen kuuluu ja millä frekvenssillä sitä prevalenssia sitten katsotaan.
ja torjuntatoimet, miten ne on. Esimerkiksi siellä toissa päivänä niin, Katariina Kainulainen piti aivan ihanan, todella loistavan esityksen mun mielestä käsihygieniakampanjasta, jota hän on vetänyt HUSissa infektiolääkärinä. Se oli todella mainiosti esitetty ja hyvin jalkautettu. Sitten Jaana piti hyvän esityksen, mitä on Pirkanmaalla tehty MRS:n kanssa. Se oli monta hyvää käytännön esimerkkiä siitä, miten asioita on hoidettu eri puolilla Suomea. No, yhteistyötä, miten sitä yhteistyötä, yhteydenpitoa, vuorovaikutusta ylläpidetään ja kuinka paljon tarvitaan koulutusta sitten näille eri toimintayksiköille. Nämä on niitä asioita, joita täytyy miettiä. Ja sitten miten noihin ilmaantuvissa seurantatutkimuksiin ja selvityksiin osallistutaan. Sitten siellä on se toinen pykälä, missä hoitoon liittyvien infektioiden rekisteri. Kerrotaan, kenellä on mikäkin valtuutus ja velvoite. Eli THL tämä valtakunnallinen velvoite. Rekisterinpitoa sairaanhoitopiirillä alueellinen. Ja sitten, että sairaanhoitopiirillä on oikeus saada tietoa kaikista näistä toimintayksiköistä. Tällä tasolla, että siellä on sitten potilasta koskevia diagnooseja, taudinaiheuttajia, tartunnan kulkuun vaikuttaneita riskitekijöitä ja toimenpiteitä. Ja sitten näitä tietoja pitää tosiaan tuolta toimintayksiköistä toimittaa paitsi sairaanhoitopiirille, niin myös THL:lle. Sitten tällaisista tilanteista, että on harvinainen tai vakava, harvinainen ja vakava, siinä itse asiassa siinä laissa lukee, hoitoon liittyvä infektio ja, tai mikrobilääkkeelle erityisen vastustuskykyisen mikrobin aiheuttama epidemia tai sen epäily. No sitten on Fimean velvoite ilmoittaa THL:lle lääkkeestä mahdollisesti johtuvasta tartunnasta ja Valviran ja Avien velvoite ilmoittaa laitteesta tai tarvikkeesta mahdollisesti syntyvä tartuntariski. No tätäkin kun miettii käytännössä, niin se tieto, mitä pitäisi sitten pystyä välittämään eri paikkoihin, niin se on tosiaan potilaskohtaista diagnoosia, mikrobiologisia laboratoriotuloksia, riskitekijöitä ja toimenpiteitä, joka tarkoittaa, että täytyy tehdä esimerkiksi mikrobiologisia laboratoriotutkimuksia. Ja jos esimerkiksi herkkyysseurantaahan ei voi tehdä, jos ei ole tietoa herkkyysseurannan tuloksista, niin kuin jollakin aikavälillä joku baseline täytyy olla. Mutta sekin on niin kuin tarkkaan mietittävä, että mikä on vaikuttavaa ja mikä on mahdollista. No, tuossa epidemiaepäilyjen kohdassa, niin periaatteessahan meillä on ollut aikaisemminkin voimassa velvoite ilmoittaa epidemiaepäilyistä, ettei se ole sinänsä mitään uutta. Mutta nyt se on niin kuin kohdennettu vielä siihen, että se olisi hoitoon liittyvä infektio ja sitten tämmöinen mikrobilääkkeelle erityisen vastustuskykyinen mikrobi. Ja ymmärtääkseni silloin, kun näitä on keskusteltu ja on tänne lakiin haluttu kirjoittaa, niin silloin on haluttu painottaa just sitä, että meillä on nyt uudet toimijat tällä kentällä, eli nämä sosiaalihuollon toimintayksiköt, joissa ei ole totuttu tätä asiaa ajattelemaan tarttuvien tautien näkökulmasta samalla lailla kuin terveydenhuollossa tähän saakka on ajateltu, niin siksi niitä painotetaan nyt tässä. No sitten on näitä tiedonsaantioikeuksia, mä hyppään näistä yli ajan säästämiseksi, sitten on tuo rokotussuoja potilaiden suojaamiseksi, mutta siitäkin puhutaan varmaan myöhemmin enempi, niin hyppään sen pykälän yli. Sitten on nämä kaksi pykälää terveydentilan selvityksestä, hengityselinten tuberkuloosia ajatellen, samaten salmonellaa, niin nämäkin mä hyppään nyt yli, koska nämä on ihan suoraan sitä lakitekstiä, te voitte itse lukea ne sieltä, ja me varmaan keskustellaan muiden alustusten pohjalta sitten näistä asioista. Mutta nämä on asioita, joissa niinku ohjeistus on tarpeen ja jota pitää tehdä. Mutta nyt me ollaan tekemässä näistä tavoitteista totta, mutta me joudutaan heti jo tämän vuoden puolella avaamaan tätä sitten, että miten sitä homma hoidetaan uusissa maakunnissa. Ja esimerkiksi Pekka oli Imatralla jo pohdiskelemassa sitä, että miten sote-järjestelmässä sitten tartuntaudit pidetään mielessä ja sai muutosjohtaja Sinikka Salonpäänkin pyörälle siellä muistuttamalla näistä asioista. Mutta edelleen kun me toteutetaan näitä, tehdään ohjeistusta, avataan laki uudestaan sote-järjestelmän ja maakuntauudistuksen mukaisesti, niin toivon, että kaikki toimijat pitäisi mielessä sen, mikä on tartuntautilain tavoite. Kiitos.